tarkkaan meininkiä, mitä ne tuolla pyörii aina silloin tällöin. Tuossa voisi kyllä olla mekkoa tuossa pitkästä aikaa. Joskus nuorempana minäkin tuota harrastan, mutta nyt on yksityisyrittäjä elämä, niin se nyt on aika kiireistä. No, nykyään nyt ei niin kiireistä, kun kaiken maan asemat tulloo ja vie työ, mutta kuitenkin resurssit on niin vähäisiä, että ei oikein ratki tuosta. Ois se kylläkin parempi. No niin, sillä sitten janot sammu. Ja siitä, mitäs laitetaanko vielä muuta? Sua rakastan. Tuuthan takaisin. Oon sulle oikea. Marjatta, oi Marjattan. Marjatta, oi puolukkaan. Marjatta, oi sua rakastan. Marjatta, oi sua ikävöi. Marjatta, oi kaunis Marjatta. Sua rakastan yli taivaan rajojen. Marjatta, kannoit minulle. Päivä olisi taksirengin hommi vuosia. Joo. Katsotaan, miten taksikonttori toimii. Eikö se on pois päältä, niin sitten ei tule puheluitakaan. Tää olisi ihan niin kuin Ines. Joo. Eli tässä on eka tämmönen miinusmerkkinen merkkivalo. Se tarkoittaa, että nyt sä olet laittanut taksimittarin päälle ja vois ottaa puheluitakin tilauksia asiakkaat vastaan. Ajoaikaan sit ja niin sä voisit miinusmuodilla niin nollata tuo taksimittaria. Joo. Et ei kannata kuitenkaan keskiajo käyttää sitä, se sit menee nollaksi ja mitä siinä on laskettu. Tämä ykkösmoodi on sit se, että on niinku normaali taksa, arkipäivä ja päiväsaikkaa. Sitten kakkosmoodi on sen, että se on niinku ilta-aika ja viikonloppuisin, kalliimpi. No tämä A-moodi on sitten, että näyttää kuinka paljon saisi ajaa niinku ihan taksimittari vähän. Eli työajo kuinka paljon on ollut. Ja niin, tämä B-moodi näyttää sitten, että mikä on sun niinku bruttotuoto. Et kuinka paljon saisi tienan asiakkaita. Joo. Ja mä sit nollan tämän, kun aiko palkka maksetaan, niin mä laitan tommonen nollalle. Ja viimeinen on hauskia. Tässä on tuo, niin sä pystyt arppua itsellesi lottoon riviin. Tästä kun painelee, anta sun lottonumeroja.
No mutta käydäs nyt lävitse, että miten tämä menee tämä rutiini niin kuin alusta loppuun, kun sulla on asiakas. Nää se Eli on. me ottais nyt niin kuin tuossa normaalitaksas. Ja näekös tuossa on nyt toi punainen valo päällä. No. Se tarkoittaa, että nyt on toi taksivalokin sit Kyllä, päällä kyllä. tuolla katoa. Ja et sä taksivittaro on odottamassa sit asiakasta ja ajamista. Nää se on. No nyt sulla tuli siis soitto asiakkaalle ja hän tilaa auto jonkus. Ja sit kun hän on tilannut, niin sä painat tätä nappia. Sit valo menee pois päältä ja tämä taksamittari lähtee rullamaan. Ja nyt on sit aika lähti ajamaan. Se raksuttaa kahdella taksalle, onpa että yksi muuta. on se, kun ollaan paikallas, niin on se niinku aikaperusteinen taksa, mikä just tulee, ja sit kun ollaan liikkeellä, niin on sit se kilometri matkaperustainen taksa, mikä tulee. Sä vois kans tilauksen aikaan niin laittaa pysähdyksi sitä mittaria niinku tästä. Ja taas päällä sit tästä. Nyt kun sit tullaan perille ja asiakas on kyydissä, ja siinä on menossa mihin hän haluaa mennä, Nää se on. niin tästä vaan painetaan näin ja tätä pysähtyy tää taksimittari. Ja nyt sit otetaan asiakas maksu. Taksimittari on kines ja sä painat tähän ja se siirretään se matka-arvo tohon maksupäätteelle. Tällaattis. Ja nyt ota sit rahaa vasta asiakkaalta ja tulostas kuiti. Näin. Kaikki ei halua kuittia, mutta siltä varalta, että Joo. asiakas haluu kuitin, niin se kannattaa aina tulostaa siis. No niin, siinä on toi niinku perusrutiini, miten se menee. Sitten niinku tässä yleisiä ohjeita. Muistit aina, että kuiti ja niin maksu, ne tarvitsee mätsätä aina. Että ne kuiti ja nämä maksu eivät täsmää. Niin mun tarvitsee sit leikata sul palkasta pois. Joo. Mut niin, nyt sit vaan resetoidaan taksimittari ja odotetaan seuraava asiakas. Näin. Sun palkka, niin se on 40% siitä niinku maksuista, mitä tulee asiakkaille. Ja sit siihen lisätään kilometrikorvaus. Ja nyt on sillä ollut mulle, niin kilometrikorvaus on ollut 3 markkaa ja 7 penni per kilometri. Ja sit niin, mä kans seuraan noit kilometrejä tuolla noin matkamittarin noin kilometrejä. Eli noin sellainen systeemi on ollut, että sä vois ajata 90% niin sanotusta omia ajoja Joo. siitä niistä maksullisista ajoista. Eli sanotaan, että näin jos sulla on 100 kilometriä ollut asiakasajo, niin sä voi ajata 90 kilometriä omia ajoja, se lisäksi sitä. Mut jos se menee ylite, niin se on sit niin, mun tarvitsee se kilometrikorvaus ottaa sun palkasta pois. Eli kannattaa pitää siitä varaa, että ajaa toi niitä omia ajoja ei sit ajeta. Se on niinku se lähtökohta, että ei niinku, en mä rupsu maksamaan kilometrikorvaus siitä, että mennään tuolla kaupoihin ja kylillä. Joo. Tässä sitten tämä autopuhelin on niin sitä voi kyllä käyttää soittamiseen. Mut siinä on sitten, että mä otan tuolla vähennä kaikki nämä niinku puhelinmaksut, niin vähennä ihan sun palkasta suoraan. Et jollei pakko ole soittaa, niin ei kannata soittaa. Olisiko mitä kysymyksiä nyt, kun on käyty läpi tää? Juu, sitä mäkin vähän reinasin. On sen verran tyhjentävä tarina tuokin jo, että ei mitään jäänyt mieleen. Tää on kyllä vallan mukava auto, mä olen tykännyt niin paljon, että melkein 500 000 on mittarissa kilometrejä, ei kyllä arvaisi. On kyllä niin hienosti palvellut. Mutta jos ei ole mitään, niin mä tästä lähden ja sulle hauskaa niin työiloa auton parissa ja muista olla asiakkaan mukava ja rehti ja käyttäydy hyvin ja hoida laukut ja matkalaukuja kaikki hienosti, niin ei ole mitään ongelmaa ja
ajelet sit niinku lyhin reitti tai nopein reitti, niin asiakaskaan ei tuo, niin ei hän rupea ottamaan vallan pannuun sit se. Mut näin. Ja hei, mä tästä lähden. Nyt ja, et morje. Joo. No niin, maistetaan nyt se. Minkälaiset kirjoitus on poika tehnyt? Aivan helvetin hyvä kiljoa, hei. Jumalauta. Aivan täydellistä kiljoa. Jos sä mennä mulle enemmän myydä, niin osaa tosta vaan. Siinä vaan. Hyvä.
Mä sanon, täällä on Antte ja Rannan Järvistä ja Kulran